Moro! Mä oon Tere Sammanlahti ja niin kuin naamasta näkyy, niin pikkusen jo hapottaa, mutta tänään helpottaa nimittäin on aluevaalien varsinainen vaalipäivä ja viimeinen äänestyspäivä. Ja halusinkin teitä, hyvät ystävät, tempata käymään vaaliuurnilla. Mua voi äänestää länsi maalla numerolla 195 ja kannustan totta kai ottamaan myös ystävät ja tuttavat ja kylänmiehet ja naiset mukaan ja tsemppaamaan heitä myös uurnille. Erityisesti äänestämään mua, jos haluatte lisää markkinataloutta, tehokkuutta, kilpailua tuonne sote-puolelle ja tietenkin ärhäkän vahtikoiran lompakoillenne tuonne Länsi-Uudenmaan aluevaltuustoihin. Toki näitä alueita on 21 kappaletta, joten olen koonnut jonkinlaisen listan tuohon alle muista vaalipiireistä Suosin Ehdokkaita, ne ei ole ne ehdokkaat missään erityisessä järjestyksessä, ää, Eivätkä, eikä siinä ole kaikki hyvät ehdokkaat, varmasti muitakin on ja paljon tuolla kokoomuksen listoilla, mutta nämä ehdokkaat on semmoisia, joihin mä oon vähän joskus tutustunut tai olen heidän politiikkaansa jonkin verran seurannut, mutta ei kansi olla ronkeli, ää, kokoomukselta löytyy loistavaa ehdokkaita ja, ja tuota, substanssiosaajia näitäkin vaaleja varten. Mutta sen pidemmittä puheitta, oli tästä uudistuksesta tai näistä vaaleista mitä mieltä tahansa, niin omaa äänioikeutta kannattaa käyttää, koska ää, muuten esimerkiksi sosialisti saattaa työntää ää, käteensä syvemmälle sun taskuun, joten läpsestään yhdessä sosialistin käsi pois sun taskulta ja käydään äänestämässä. Mutta sen pidemmittä puheitta, toivotan teille mitä parhainta ää, vaalipäivää ja me palataan ensi kerralla asiaan. Se on moro!